Kerropas mitä täällä näkyy. Ja täällä on kaikkia kauniita esineitä Intiasta ja nykyisistä on ja pieniä sisustusesineitä ja lahjaesineitä ja kauniita vaatteita. Intialaista. Sitten on roomalaisia patsaita. Siinä on David ja Eeva paratiisissa, Adam ja Eeva paratiisissa ja Mistä nämä on hankittu? no Puolasta. Joo. Ne tekee siellä. Katsopä, siellä on hienoja patsaita. Joo, on. Ja sitten tässä on tämmönen Diana-lamppu. Ja tässä on Afrodite, joka merestä syntynyt. Simpukan päällä seisoo ja Adam on siinä kanssa. Siinä upeita Upeita juhlavaatteita pikkujouluihin ja vähän isompiinkin jouluihin. Kyllä. Täällä on sitten kauniita kaftaneja. Joo. Ja tässä meillä on egyptiläinen ikkuna. Oho, Joo. niin onko nämä vaatteet Egyptistä? No ehkä nyt just ei kaikki ole, mutta joku kaftanit siinä on. Ja joo, nämä esineet tässä näin on kaikki egyptistä. Just on aika upea. On. Joo. Katsoppa, siinä on itse ja toi Kleopatra. Kleopatra siinä, eikö siinä Joo. Kleopatra lamppu. Ja tässä on sitten meidän Kiinalainen osuus. Joo. Siinä on kimonot ja vikääleet ja liivet. Tällainen liike Raijalla täällä Helsingin keskustassa rautatieaseman alakerrassa metroon päin mentäessä. Ja siinä on itse asiassa mielenkiintoista, että Raijan perhe eli tytöt ovat myöskin tässä samalla alueella yrittäjinä. Siellä on monenlaista liikettä. Joo, siellä on Inganlankato kenkäkauppa Misu, jossa vastakkaisella puolella sekä Super Cyber Shop. Super Cyber Shop. Joo, se on nuorten kauppa. Sitten taidetaan siellä myydä. No siellä myydään nuorille kaikkea. Ja mielestäni siellä oli tupakkikauppakin. Se on tupakkakauppa. Ja kenen se on? No se ilmeisesti kuuluu myöskin Cyber Shopille ja siitä niin vastaa Juha ja toi Amir. Joo, Amir on Ingan mies. Niin, Amir. Joo, Amir tuppaa se tietenkin. kyllä. Ja tätä sinun intialaista Indian basaria hoidat sinä ja tyttösi Inari. Joo, kyllä. Hienoa. Just. No niin, tällaiset terveiset täältä Helsingistä.